Ja käynnistämme nyt GarageBandin iPadilla. Jotta pääset alkuun, paina plussaa. Ja aloitamme näillä hammasratassoittimilla. Se tarkoittaa, että saat aika helposti ja automaattisesti musiikkia aikaiseksi. Tässä voimme valita erityyppisiä rumpuja. Ja tämän jälkeen painan noppaa. Jos painan nopan uudestaan, saan uuden vaihtoehdon. Ja voin toki siirtää näitä eri soittimia. Jos siirrän soittimia ylöspäin, niistä tulee äänekkäämpiä ja alaspäin vaimeampia. Jos siirrän niitä vasemmalle, soittaminen on yksinkertaisempaa ja oikealle monimutkaisempaa. Kun aloitamme nauhoituksen, käytössä on 3 nappia. Punainen, jolla nauhoitamme, keskimmäinen, jolla toistamme, ja vasemmanpuoleinen, joka vie meidät alkuun. Oikealla on plussa. Oikealla voimme lisätä osion tahteja. Ja jakoavaimen alla löytyy tempo, sävel ja tahtilajit. Ja olemme valmiit nauhoittamaan. Ja nauhoituksen aikana voimme siirtää, lisätä ja poistaa rumpuja. Nauha muuttuessa vihreäksi. Osio on valmiiksi nauhoitettu ja siirtynyt soittotilaan. Ja tässä valitsemme taas toisen soittimen pianon sijaan. Autoplaylla voimme valita moodin, eli haluammeko soittaa manuaalisesti vai autoplaylla antaa GarageBandin soittaa kaikki riffit. Tässä tulee muistaa, että käytät samoja sointuja. Ja valitsemme kitaran. Tässä voi valita, jos haluamme soittaa sointuja tai nuotteja. Thank you.
soitamme bassoa. Menemme miksauspöydälle. Voimme tässä valita jokaisen raidan yksitellen ja muutella äänen voimakkuutta. Valmiita. Voimme viedä tämän. Paina valitse. Valitse oikea kappale. Ja viedään se sähköpostiin.